No niin, hei vaan. Mä oon Venla Salomaa ja mä kerron teille mun diplomityöstä, jonka otsikko on Osallistietosuunnittelussa suunnittelijoiden kokemuksia vuorovaikutuksen jatkumosta Espoon Viiskorven maankäytön suunnittelussa. Valvojana on toiminut professori Marketa Kyttä ja ohjaajina tekniikan tohtori Pilvi Nummi ja arkkitehti Saana Rossi. Mun diplomityö on saanut rahoituksen Aalto-yliopiston Finest Center for Smart Cities-hankkeesta ja tässä diplomityössä tiiviissä yhteistyössä ollaan toimittu Espoon yleiskaavoituksen kanssa. Mutta mennään suoraan asiaan, eli diplomityön lähtökohtiin, kontekstiin ja teoriataustaan. Sekä tämän tutkimuksen kohteena olevissa suunnitteluprosesseissa, jotka näkyy tuossa alhaalla, eli Viiskorpi-Kalajärven maankäytön tarkastelussa, että Viiskorven kaavarungossa tunnistettiin tarpeelliseksi kehittää vuorovaikutuksen tapoja ja menetelmiä osana suunnittelua. Ja näiden tapojen kehittämisessä on auttanut tämän vuorovaikutteisen suunnittelun tutkimuksen laaja tieteellinen kirjallisuus, jossa on esimerkiksi tunnistettu seuraavia ongelmia ja ratkaisuja. Yhtenä ongelmana on totta kai tämä osallisten tyytymättömyys tähän järjestettävään vuorovaikutukseen, joka johtuu muun muassa siitä luottamuspulasta tai osallisten kokemuksesta, ettei heidän osallistumisellaan lopulta ole vaikutusta suunnitteluun. Näitä samoja tunnistettiin myöskin tuossa Espoon pohjois- ja keskiosien yleiskaavan jäljiltä, joten sitä tarkentava suunnittelu, mihin tämä yleiskaavoitus sitten eteni, tähän Viiskorpi-Kalajärven maankäytön tarkasteluun ensin, niin lähdettiin sitten miettimään, että miten tätä voisi sitten parantaa tätä vuorovaikutusta. Ja tutkimuksesta tulee tietenkin erilaisia ratkaisuja, eli esimerkiksi tämä varhaisen vaiheen vuorovaikutus, jotta saadaan tämä osallistieto ajoissa suunnittelijan pöydälle. Sen kuitenkin on tunnistettu olevan vähän niin kuin riittämätön kuromaan sitten umpeen tätä osallistiedon tuottamisen, käsittelemisen ja suunnittelussa hyödyntämisen välistä kuilua. Eli osallistieto on sitä osallisilta kerättyä tietoa. Ja sitten on huomattu myös tässä ihan vastikään, että suunnittelijat myös hyödyntävät osallistietoa aika sattumanvaraisesti. Ratkaisuna tähän on esitetty Staffansin ja kumppaneiden toimesta tätä prosessisensitiivistä lähestymistapaa, jonka tavoitteena on muokata oikeastaan vähän niin kuin tätä koko suunnitteluprosessia kokonaisvaltaisemmaksi niin, että se vuorovaikutus sitoutuisi vahvemmin osaksi suunnitteluprosessia, jotta tämä meidän nykyinen tapa vuorovaikuttaa osallisten kanssa olisi sitten tehokkaampaa sekä sitten pystyttäisiin varmistamaan se vaikuttavuus, sen osallisuuden vaikuttavuus. Tuolla oikeassa yläkulmassa näkyy tämä Staffansin ja muiden kuvaama malli siitä, että kuinka tämä osallistietosuunnittelussa pitäisi vuoroin laajentua ja tiivistyä suunnitteluprosessin eri vaiheissa. Ja sillä varmistettaisiin se, että suunnittelu ei jää muun muassa irralliseksi. Tämä osallistieto ei jää irralliseksi suunnitteluprosessista. Ja erityisesti tämä kuvaa nimenomaan siis tätä tiedon näkökulmaa, että miten tämä osallistieto rakentuu suunnittelussa. Tämä on kuitenkin sellainen tutkimus, jossa tätä on niinku tutkittu siitä näkökulmasta, että miten jo aiemmassa suunnitteluprosessissa nämä eri vaiheet on toteutuneet, mutta vielä puuttuu tutkimusta siitä, että sellaisesta suunnitteluprosessista, joka ottaa vähän niin kuin lähtökohdakseen tämän esitetyn prosessisensitiivisen lähestymistavan suunnitteluprosessien vuorovaikutukseen. Ja tästä mun diplomityössä on oikeastaan kysymys, joten mennään tutkimuskysymyksiin. Ensimmäisenä on tämä, että miten vuorovaikutuksen jatkumoa kehitettiin Viiskorpi-Kalajärven suunnitteluprosessissa. Lyhyesti vaan vuorovaikutuksen jatkumosta. Se on nimenomaan tällainen
prosessisensitiivinen lähestymistapa. Siihen kuuluu paljon eri metodeja ja niitä mä kuvaan tässä diplomityössäkin, mutta ehkä niin kuin tästä jatkumosta sanoisin vaan sen, että miksi se on nimenomaan vuorovaikutuksen jatkumoksi nimetty, niin se kuvaa vaan sitä, että ettei vuorovaikutuksen pitäisi olla vähän niin kuin yksittäinen osa suunnitteluprosessia, vaan että siitä pitäisi muodostua sellainen jatkumo, jossa se osallistieto virtaa ja rakentuu siellä suunnittelussa. Mutta jatketaan siitä kohta myöhemmin. Sitten toinen tutkimuskysymys on, että miten sitten suunnittelijat kokivat, että nämä valitut vuorovaikutusmenetelmät, tilat ja digitaaliset työkalut, joita tässä näissä suunnitteluprosessien vuorovaikutustilaisuuksissa käytettiin, niin miten ne tuki sitten tätä vuorovaikutuksen jatkumoa. Eli sitten kolmantena kysymyksenä, miten suunnittelijat kokivat vuorovaikutuksen järjestämisen jatkumona vaikuttaneen sitten näiden osallisten kanssa käytyyn vuorovaikutukseen ja suunnitteluprosessissa kerättyyn osallistietoon ja sen hyödyntämiseen suunnitteluprosesseissa. Lähdetään sitten katsomaan, että minkälainen kokonaisuus tämä vuorovaikutuksen jatkumo oikeastaan oli. Eli niin kuin mä tuossa vähän jo avasin, niin tätä vuorovaikutuksen jatkumoa voidaan pitää tällaisena tosiaan suunnitteluprosessin vuorovaikutukseen prosessisensitiivisesti suhtautuvana lähestymistapana, jossa kiinnitetään erityistä huomiota osallistiedon rakentumiseen, virtaamiseen ja hyödyntämiseen suunnitteluprosessien eri vaiheissa ja eri suunnitteluprosessien välillä. Ja tässä meidän vuorovaikutuksen jatkumossa erityisesti tärkeä menetelmä on ollut aiemman osallistiedon hyödyntäminen. Ja sitä sitten myöskin kuvaa oikeastaan tämä kuva, jossa näkyy keltaisella nämä vuorovaikutustilaisuudet ja sitten liilalla, että miten sitä tietoa on tiivistetty. Eli noissa keltaisissa vähän niin kuin laajennetaan sitä tietoa, osallistietoa ja sitten liiloissa tiivistetään. Ja sen vielä sanoisin tästä, että tosiaan tässä pyritään kuvaamaan sitä, että kuinka osallistieto liikkuu tutkimuksen kohteena olevissa suunnitteluprosesseissa ja niiden välillä tällainen menetelmä näkökulmasta. Mutta mitä sitten tutkimusmenetelmät ja aineistot? Hyppäsin äsken sen ohi, mutta mulla on ollut tosiaan tutkimusstrategioiden toimintatutkimus ja tapaustutkimus, ja tätä vuorovaikutuksen jatkomaahan on kehitetty nimenomaan toimintatutkimuksessa organisaation sisältä käsin. Ja aineiston keruumenetelmänä mulla on ollut tutkimuksellinen triangulaatio ja toimintatutkimuksen joissa yhtenä aineistona on ollut nämä toimintatutkimuksen aikana kertoneet omat kokemukset ja sitten suunnittelussa käytetyt dokumentit, joista niin kuin myös näkyy sitä, että onko siellä suunnittelussa hyödynnetty sitä osallistietoa, jota on kerätty. Ja olen pyrkinyt myöskin näyttämään siinä sitten evidenssiä tässä diplomityössä. Ja sitten kolmas aineiston keruumenetelmä on ollut tämä suunnittelijoiden kokemusten selvittämiseksi nämä polystrukturoidut haastattelut suunnitteluprosessiin osallistuneille suunnittelijoille. Ne on järjestetty heti silloin, no nyt heti, mutta aina sen suunnitteluprosessin vuorovaikutuksen jälkeen. Eli siinä on ollut vähän niin kuin 2 erilaista kierrosta. No, mennään sitten ensin näihin työkaluihin lyhyesti. Että mitä sieltä havaittiin, että miten tukivatko nämä menetelmät ja valitut menetelmät ja työkalut vuorovaikutuksen jatkumoa. Sen vielä nostaisin keskusteluun vuorovaikutuksen jatkumosta, eli on pyritty hahmottamaan vähän niin kuin niitä suunnittelun tarpeita ja tavoitteita. Se siinä prosessisensitiivisyydessäkin on lähtökohtana ja ideana, että ymmärretään mitä ja milloin ja minkälaista
tietoa tarvitaan ja keneltä. Ja me onnistuttiin melko hyvin näiden menetelmien ja työkalujen valinnassa. Suunnitteletkokin, että ne palveli melko hyvin vuorovaikutuksen jatkumoa. Näitä menetelmiä ja digityökaluja on ollut niin monta, että mä en niitä nyt tähän esittelyyn tuonut, mutta ne löytyy sitten mun dipasta. Näiden tällaisena yhtenä nostona esimerkiksi, että näiden digitaalisten työkalujen hyödyntäminen esimerkiksi mahdollisti kaikkien osallisten ääneen pääsemisen, eikä kenenkään esimerkiksi tarvinnut ilmaista itseään aggressiiviseksi. Tämä on yksi asia, mistä mä puhun myös enemmän sitten diplomityössä. Sitten työkalujen valinnassa yhtenä nostona tuon tällaisen, että mihin kannattaa erityisesti kiinnittää huomiota, on se, että millaiseen muotoon osallistieto tallentuu. Eli huomattiin tuossa ihan käytännössä, että eri työkalut tallentaa sitä eri tavoin, ja se vaikuttaa sitten siihen, että miten helppoa sitä on analysoida, ja lopuksi sitten mahdollisesti hyödyntää siinä suunnittelussa. Mutta miten sitten vuorovaikutukseen vaikutti? Suunnittelijat, tämä vuorovaikutuksen jatkuma siis, suunnittelijat tosiaan kokivat, että aiemmin kerätty osallistieto toi lisäarvoa näihin suunnittelun vuorovaikutukseen. Sen koettiin mahdollisesti luovan luottamusta, kun osalliset pystyy näkemään konkreettisesti, että aiempaakin osallistietoa on hyödynnetty. Se vaikuttaa taas sitten myös osallisten kuulluksi tulemisen kokemukseen, ja näiden sitten koettiin vaikuttaneen tulevaisuuspäivän tunnelmaan, jota kuvattiin innostuneeksi ja luovaksi. Elikkä, joo, ja suunnittelijat toivovat, että tämä sitten vaikuttaa osallisten mielenkiintoon osallistua tulevaisuudessakin näihin maankäytön suunnittelun vuorovaikutukseen. No sitten mennään vielä tähän, että miten vuorovaikutuksen jatkumo sitten vaikutti osallistietoon ja sen hyödyntämiseen suunnittelussa. No ensinnäkin tässä oli lähtökohtana se, että tämä ei ole yksittäinen vuorovaikutustilaisuus, vaan jatkumo, jossa hyödynnetään aiempaa osallistietoa, niin sen koettiin parantavan osallistiedon laatua. Ja no totta kai useammassa vuorovaikutustilaisuudessa sitä tietoa kerääntyy enemmän. Mutta kun se aiempi tieto otetaan osaksi sitä uutta, niin saatiin tietoon, että siitä on mahdollista keskustella silloin osallisten kanssa, ja suunnittelijat koki tämän, että silloin sen tulkinta helpottu. Sen osallistiedon koettiin myös rakentuvan aiemmin kerätyn tiedon päälle, jolloin tämän osallistiedon koettiin tarkentuvan ja konkretisoituvan. Eri menetelmillä saadaan kuitenkin sitten kerättyä erilaista osallistietoa, mikä kannattaa huomioida. Miten sitten tämä vaikutti osallistiedon hyödyntämiseen tai jatkumo? Tämä vaikutti suunnittelijoiden tapaan käsitellä, siirtää ja muokata osallistietoa suunnittelussa hyödynnettäväksi tiedoksi. Ja tämä mahdollisesti myös motivoi suunnittelijoita hyödyntämään osallistietoa, kun jatkumoon ja seuraaviin tilaisuuksiin osallisten kanssa oli sitouduttu ja sitä aiempaa osallistietoa haluttiin siellä näyttää. No mennään sitten johtopäätöksiin, joita mä oon nostanut muutaman. Eli vuorovaikutuksen ymmärtäminen jatkumona voi tosiaan edistää suunnittelun näkökulmasta oleellisen tiedon kertymistä ja vuorovaikutuksessa sekä helpottaa osallistiedon hyödyntämistä suunnittelussa. Vuorovaikutuksen jatkumon avulla voidaan lisäksi ehkäistä sitä, että vuorovaikutusprosessi tuloksineen jäisi suunnittelussa irralliseksi osaksi, mikä voi edistää osallistujien suunnittelijoiden välisen luottamuksen rakentumista. Sitten viimeisenä nostaisin tämän suunnittelijoiden roolin ja vastuun osallistiedon keräämisestä, käsittelemisestä, hyödyntämisestä ja välittämisestä, nimittäin se on melko suuri tällä hetkellä. Mutta tällainen lähestymistapa, niin kuin vuorovaikutuksen jatkumokin on ollut, voi vähintäänkin motivoida suunnittelijoita edistämään kestävän kehityksen mukaista suunnittelua, jossa tosiaan kasvatetaan osallisten päätäntävaltaan oman elinympäristönsä suunnitteluun hyödyntämällä muun muassa tätä kertynyttä osallistietoa suunnittelussa. Kiitos!